Rakkaat lapset, mulla on teille tosi, tosi surullisia uutisia. Mun OG Ben Gunn ripulinäyttö on hajonnut. Mä en tiedä kuin vanha tää on, mutta tässä on ainakin kuva vuodelta 2013, kun meitsin kaveri oli pelaamassa tällä ja se on nyt viimein päättänyt päivänsä. Tervehdys, se olisi meitsi täällä taas. Mä oon ollut ihan järkyttävän kipeä tässä joku viimeiset, no nyt 11 päivää. Et niinku kommentoikaa alas, jos teillä on ollut tää sama tauti, koska mä tiedän, että tosi monella mun kaverilla ainakin on ollut niinku sama tauti yhtä aikaa kuin meikäläisellä. Et mulla on ollut kurkku tosi kipeä, mulla oli alkuun jonkun verran kuumetta kanssa. No mä tiedän oikeastaan, mulla on ollut vaan kurkku kipeä, sit on ruvennut väsyttään tosi tosi aikaisin, mutta on ihan erilainen tauti kuin mitä mulla on ikinä ollut. Mä en oo niinku ikinä ollut näin pitkään kipeänä. Mä muistan, että angiina kesti viikon. Se oli kaikista niinku pahin. Ja sitten niinku normaalisti kun mä oon kipeä, niin mä vaan nukun joku 2 päivää putkeen. Mut nyt mä oon niinku herännyt joka yö kesken unia. Mä en muista, että mulla olisi ikinä mun elämässä käynyt niin, että mä olisin herännyt kesken unien. Ja ne vois lopettaa siellä Kiinassa niiden lepakkojen syömisen. Että alkaa vähän vitut. Mutta kuitenkin, mä vastataan teidän kysymyksiin tänään. Tästä on tosi pitkä aika, kun mä oon tehnyt viimeksi Guendaa-videon, että joskus, kun mulla oli joku 100 tilaajaa, mä muistan, mä olin ihan hypeissä. Se oli niinku, mitä mä halusin tehdä. Että mä haluan tehdä videoita, missä ihmiset kysyy multa kysymyksiä. Vähän on niinku siisti konsepti, että väki kysyy multa kysymyksiä ja mä vastaan niihin. Niin mä tein joka kerta, kun tuli 10 tilaajaa lisää, niin mä tein uuden kysymysvastausvideon. Ja se loppui sit siihen, kun niitä olisi pitänyt tehdä useampi päivässä. Kuvitellaan hypoteettinen tilanne, jossa Niilo22, Paulin pelivideot ja Onni laitettaisiin samaan huoneeseen. Kaikille pelaajille annetaan revolverit, joissa on kussakin 2 luotia. Lisäksi pelaajat saavat käyttää omia luontaisia ominaisuuksiaan taistelussa. Vain 1 pelaajista voi voittaa ja loput 2 kokevat karvaan tappion. Kuka poistuu huoneesta elossa? Se on varmaan Onni, koska Onni on Lempäälän seriffi. Sillä on kaikista eniten kokemusta aseen käytöstä. Tietäjät tietää Onnin kukkakauppakeissi. Tietäjät tietää. Mikä on sinun lempi hapen ja emäksen neutraloitumisreaktion tulos? Emäksen? Eikö joku asia ole emäksinen? Emäksi asia? En mä tiedä. Sit se on mun lempireaktio on kun se on vähemmän emäksinen, se emäksinen asia. Omistatko kausikorttia sekakäyttöpingikseen? En, mutta voiko meillä olla sekakäyttöpingis ilman pingistä? Kiitos. Milloin maksamakkaran maisteluvideoustia? Mä voisin tehdä sen niinku vaikka heti, mutta täytyy sanoa, että on niin kipeä, ettei tee kyllä yhtään mieli syödä ruokaa. Mutta mä voin sanoa, pelkästään HK on maksamakkaraa hyvää. Kaikki muut, kaikki Lidlin ja S-Marketin ja kaikki muut K-Marketin vertaistuotteet, mitä mä oon maistanut, ne maistuu jostain syystä ihan hirveelle. Mä en pysty syömään niitä. Pelkästään HK on maksamakkaraa hyvä. Milloin Jusu vs. Santtu UFC-matsi OGESn sponsoroimana? Valitettavasti Euroshopper, varsinkaan OG Euroshopper, nyt ei varmaan vittua sponsoroimassa ketään. Milloin teet ilta- ja aamurutiinin esittelyvideon? Okei. Mä pystyn selittämään teille mun aamu- ja iltarutiinin tässä nyt. Mun ei tarvitse tehdä siitä videoa, mä voin selittää sen. Aamulla mä herään, mä keitän kahvia, mä käyn suihkussa, ja mä ruokin linnut. Ihan siis varmaan mullistaa teidän mielet. Ja pesen hampaat, pesen myös hampaat. Se on tärkeä muistaa. Ja sitten illalla mä menen nukkuun. Siinä ei ole mitään rutiinia, mä menen vaan nukkuun. Tai en tiedä, mä saatan herää illalla, mutta mulla on vähän eri konsepti illasta. Milloin muutto Tampereen keskustan lähialueelle? Mä sanoisin, että vaikka mä asunkin eri kaupungissa, niin mä asun aika lähellä Tampereen keskustaa. Että jos tästä ajaa 15 minuuttia keskustaan, niin eikö se ole aika lähellä? Mutta en mä haluaisi muuttaa Tampereen keskustaan, ei siellä oikein oo silleen mitään. Tai silleen joo, on siellä asioita. Mutta täällä on 24H Prisma ja City Market. Et niinku, ja verkkokauppa, ja Motonet. Ja Bauhausi ja kaikki ravintolat. Kaikki ravintolat, kaikki subit ja kaikki. En mä tiedä, miksi mä muuttaisin keskustaan, se vaan maksaa enemmän. Milloin saat 100K-tilaajaa täyteen? Niin, milloin saan 100K-tilaajaa täyteen? Häh? Milloin saan? Häh? Tilaa se kanava. Se kanava tilataan. Mielipide YouTube-dokumentista. Mun mielestä olisi saanut olla enemmän Niiloa. No se oli kyllä
Se oli ihan hyvä, täytyy sanoa, se oli ihan hyvä. Mun mielestä se olisi voinut olla pelkästään Niilosta. Ja sit tiedättekö te, kun siitä oikeesti enemmän tuli YouTube-dokumentti, kun silloin kun mulle sitä niin kuin ehdoteltiin, niin sanottiin, että siitä tulee niin kuin YouTuben, tai niin kuin SuomiTuben historian dokumentti, mutta mun mielestä se ei ihan hirveän hyvin kerro välttämättä niin kuin tosta SuomiTuben historiasta oikeesti. Mutta sitten toisaalta se on ymmärrettävää, koska siinä on ollut tosi paljon lorea. Niin kuin tosi paljon lorea monen eri ihmisen toimesta. Ja se oli valmiiksi jo tosi pitkä niin kuin kokonaisuus. Ja sitten monesta tommosesta asiasta ei ole mitään niin kuin muistikuvia tai muistoja. Ja noista niin kuin vanhoihin tubettajiin, tai jos siinä OG-tubettajiin, voi olla tosi vaikea saada yhteys. Se oli ihan hyvä. Mua vaan harmittaa, että mä menin sinne siis, olin ollut töissä yön, ja sit meitsi lähti sinne niinku Pasilaan vähän niinku YouTube-dokumenttiin, niin sit varmaan näkee, että on oltu hereillä yli 24 tuntia, mut. Ja sit tietty olisi voinut käydä parturissa ennen kuin menee sinne, mut sit toisaalta jos mä oikeesti kiinnostais, niin mä olisin kyllä käynyt siellä parturissa. Milloin Pavlovin rottien videolle? Mä olin just vähän aikaa sitten niiden siinä yhdessä videossa. Mä olin siellä sanomassa, että en liity rottiin. Pojat pistää mulle aina viestiä, vaikka onkin problematic youtuber. Problematic youtuber and fellow. Pidätkö itseäsi hyvänä ystävänä? No mä ainakin, sitä pitäisi niinku kysyä varmaan mun kavereilta, mut kyllä mä ainakin niinku toivon silleen, että en mä tiedä, onks kellään oikeesti elämässä mitään silleen niinku tärkeämpää kuin niiden kaverit. Et niinku mä sanoisin, että sä haluut olla se äijä, tiedätkö, joka on siellä kantamassa sitä muuttokuormaa ja tiedätkö, joka tulee vetämään sen kaverin auton irti lumikinoksesta, kun sen pitää lähteä töihin. Et se toimii silleen niin kuin sitten vastakkain, että sit kun sä tarvit apua, niin sit toivottavasti ne kaverit auttaa sua. Et se on semmonen niin kuin trade. Mut sit jos ne taas ei auta sua, vaikka sä autat niitä, niin sit ne ei oo sun kavereita. Näin mä näen sen asian. Mitä olet tehnyt työksesi? No mä olen niinku mun CVs virallisena työhistoriana lukee. No siellä on Sekasin kampanjan suunnittelu. Mä olin niinku Ylen palkkalistoilla. Koska jos mä olen niinku Ylellä töissä, niin silloinhan esimerkiksi kun mä kuvasin sen Niilo 22 videon, niin mun ei olisi tarvinnut mainita siinä, että se on Ylen sponsoroima, koska mä olin Ylen työntekijä. Sit lisäksi mä suunnittelin sen Sekasin serverin, että mulle maksettiin siitä niinku ihan oikeeta palkkaa silloin, mutta en tiedä laskisinko sitä itse niinku työksi, että en mä oikein tehnyt mitään muuta, kun mä suunnittelin sen serverin, ja sitten mä kuvasin sen Niilo 22 videon, ja olin ongelmaksi Ylelle. Ja sitten mä olin jossain vaiheessa kesätöissä rakentamassa semmosia sähkökaappeja. Tosiaan ilman mitään sähkärin papereita, en ymmärrä miten sähkö toimii. Jos jossain on syttynyt tulipaloja sähköjuhdan tekemien sähkökaappien takia, niin se oli todennäköisesti mun syy. Ja sitten on ollut postibääbää lammas tuolla noin, mut siinä oli oikeesti hyvä palkka, tai mä en ollut niinku suoraan postilla töissä, vaan mä olin niinku se sen vuokrafirman kautta, niin siinä oli aika hyvä palkka, mutta nyt en oo vittu missään töissä, vittu istu himassa täällä tuilla vaan, satana. Tosi syvällinen työhistoria, mutta mä haluan lisätä tähän sen, että se on tosi siistiä, että voi tehdä tälleen niinku YouTube-videoita, vaikka en teekään tätä enää niinku mun kokopäiväiseksi työksi, niin tästä silti tienaa joka kuukausi sen verran, että ne kattaa niinku ainakin mun kuukauden safkat, niinku ihan minimissään, ja sitten välillä kun on parempia kuukausia, niin saa niinku välillä vuokrankin maksettua näillä videoilla, että se oikeesti auttaa paljon, että se ei oo niinku ei mitään, että pystyy yltämään tommosilla niinku duunaritöillä semmosiin korkeakoulutettumpien ihmisten palkkaan. Ja sit siinä on kans se hauska RNG-chance, että saa niinku tosi paljon rahaa. Sitä voi aina miettiä, siinä on niinku joku syy yrittää tehdä se hittivideo. Milloin Santun kanssa Burger Kingin kaljalle? Meidän kyllä pitäis mennä. Myydäänkö Burger Kingissä vielä olutta? Sitä ei enää mainosteta missään. Sen mä haluisin tietää. Ja sit toinen mitä mä haluisin tietää, että mitä olutta se on. Mitä teet, kun oot kipeä yleensä, ja mitä syöt? No, yleensä kun mä oon kipeä, mä teen samaa asiaa kuin jos mä olisin terve.
eli on koneella. Nyt esimerkiksi mä olin kyllä niin kipeä siis ekat joku 3 päivää, että mä tulin tähän istumaan ja sit mua väsytti niin paljon istua, että mä menin takaisin niinku makaamaan sänkyyn. Ja se kyllä käy tosi nopeasti tylsäksi, kun ei jaksa tehdä mitään muuta kuin maata sängyssä. Harvemmin tulee kyllä kipeänä niinku syötyä mitään ruokaa, tai silleen niinku paljon, että nytkin mä niinku jouduin pakottaa itteni syömään jotain, että mulla kesti semmonen 700 gramman mureke. Se kesti mulla 9 päivää. Joutu pakottaa itsensä syömään, ei vaan niinku tehnyt yhtään mieli. Smash or pass Sanna Marin. No se riippuu, onko sillä kissan korva päässä. Jos sillä on kissan korva päässä, niin sitten joo. Mut jos se ei oo, niin sitten ei. Et mulla on täällä avaamattomassa pakkauksessa vieläkin kissan korvia. Mä aina tilaan niitä Kiinasta, niin ne on sitten valmiina, jos niitä tarvitaan. Milloin uusi jusukokkaa? Ne on ihan parhaita. Tässä on vähän se, että tiedättekö, ne jusukokkaa-videot, ne oli hauskoja, koska mä en niin kuin yhtään osannut kokata. Mut nyt mä oon niin kuin tässä joutunut, tai no en mä nyt sano joutunut, mutta oon tehnyt ite ruokaa joka päivä. Niin mä osaan nykyään tehdä jotain jopa, että en mä tiedä, ehkä se olisi sit hauskaa, jos mä heittelen taas tavaroita ja huudan. Minkä nimisiä sun papukaijat on? Mulla on siis tällä hetkellä nyt vaan Toto ja Hökäle. Tosiaan mä mainitsin asiasta Snapissa, mutta en tehnyt siitä mitään videoa, mutta Ykästä aika jätti. Se on aika surullista oikeesti. Mä en epäironisesti en tiedä mitä sille kävi. Et se oli niin kun, olin ihan normaalisti kotona, se oli ihan normaalisti tässä mun kanssa tuolilla. Istumassa niinku olkapäällä, katsomassa kun mä pelaan. Sit se niinku lähti johonkin, tiedättekö sitä, koska oli yö, niin mä aloitin, että joo, se varmaan menee niinku nukkumaan, että se on niinku mitä papukaijat tekee yöllä. Sit kun tulee pimeetä, niin linnut menee nukkumaan. Ja sit tiedättekö sitä, jonkun tunnin päästä meikäläinen lähti viemään roskia pihalle, niin se oli vaan kuolleena tuolla lattialla. Et se ei niinku, se ei pitänyt mitään ääntä ees. Et mä olin niinku koko ajan himassa, mulla ei ollut mitkään kuulokkeet päässä tai mitään. Et siis ihan ihmeellinen keissi. Eikä se, se oli silleen aika vanha, se oli kai joku, en mä tiedä, ehkä se oli joku 8. Sehän oli tosiaan siis pelastettu semmosesta niinkun kodista, missä kukaan muu papukaija ei ollut tykännyt siitä, niin se oli joutunut olemaan erillisessä häkissä, kun ne kävi kaikki sen päälle vaan. Silleen, että en tiedä ihan tarkalleen, kuin vanha se oli, mutta hänestä on aika jättänyt. Se oli 3 lapsen äiti. Mutta ainakin voi silleen sanoa, että se ei varmaan ihan hirveästi kitunut. Noissa linnuissa on vähän paha, kun ne ei silleen niinku näytä, jos ne on sairaita. Mut se ei kuitenkaan niinku pitänyt mitään ääntä, niin mä veikkaan, että se ei oo ihan hirveesti kituneet. Ykästä lähti kyllä tosi paha ääni. Tosi paha ääni. Mä voin sanoa se, siis kaikista linnuista, mitä mulla on ikinä ollut, niin se oli kovin huutamaa. Jatkuuko tohtori Jusun tutkimukset? No, ne kyllä saattaa jatkua vielä. Jos mä keksin jonkun hyvän teorian, niin saattaa jatkua vielä. Mitenkä 1 litran mikran saa kulkemaan nopeammin? No mä sanoisin, että ei sitä varmaan saa kulkea nopeammin, että se alkaa olemaan about niin nopea kuin mitä fysiikan lait sallii, niin tuskin sä saat sitä meneen yhtään kovempaa. Milloin Niilon kanssa videoistia? En mä tiedä, haluuko Niilo pitää Switchillä pelistriimin tai jotain. En tiiä. Siellä oli Nuulo22 homman Nintendo Switch, niin voitais ottaa vaikka Mario Kartissa 1v1 tai jotain. En mä tiedä, se riippuu ihan siitä, haluaako Niilo itse. Tehän niin, mut mä oon huomannut, että Niilo kattoo nykyään mun videoita, että aika moneen videoon tulee semmoset peukkuemojit sinne comment sectioniin. Se on tosi hyvä. Lempäälän legenda itse. Ostatko uuden derpimopon tai gromin? Derbimopo tuskin on tulossa, koska mä en saisi siitä kauheasti irti, jos mä en viritä sitä. En jaksa sitä, että poliisit tulee ketkuilemaan mulle siitä, että ehkä ne päivät on mun takana, mutta uuden gromin mä voisin ottaa. Mä oon tosi paljon miettinyt, että ne ei maksa ihan hirveästi, ja kun se kuluttaa niin vähän, ja niin kun käytännössä ainoa huolto, mikä maksaa jotain, on öljynvaihto, niin se olisi aika kova, että tässä niinku Tampereen sisällä, kun noilla niinku Tampereen sisäisillä motareilla se maksimirajoitus on 100, niin sillä pärjäisi kyllä tosi hyvin, että se tekisi liikkumisesta tosi halpaa. Että kyllä mä oon harkinnut sitä kovasti, se voisi olla ihan läppä, mutta se olisi sitten semmonen toinen moottoripyörä. Katsotaan nyt taas,
joku päivä. Paljon sun mikroaaltouuni maksaa? Se oli 100 €. Milloin Bemari-projekti jatkuu? Itse asiassa mä oon perjantaina taas menossa väsään sitä, niin todennäköisesti sitten, että se on ollut nyt vähän aikaa paussilla. Milloin Santunkaa yhteisvideo? No justhan meiltä tuli yhteisvideo. Kertokaa kommenteissa, millaista videoa haluaisitte nähdä Santun kanssa. Muuta kuin Santun kanssa oluella Burger Kingissä. Oletko tulossa Landtrekeille? Mä en tiedä, saanko mä tähän videon mainokset niin kuin ennen Landtrekkeen, mut mä kyllä luulen, että mä käyn piipahtaan siellä vähintään, mut en ole varmaan tänä vuonna tulossa tietokoneen kanssa sinne. Kuka oli lempiopettajasi yläasteella? No mä en tiedä, oliko teillä niin kuin aina tosi bätäng noi englannin opettajat? Mulla oli ainakin ala- ja yläasteella ja se on varmaan aika iso osa syy siihen, että mun englannin numero oli aina joku 9, koska mä en siltikään tehnyt niin kuin läksyjä. Kieltäydyin tekemästä läksyjä koko peruskoulun ajan. Ne ei ole pakollisia, mä tiedän. Opettajat sanoo peruskoulussa, että monet asiat on pakollisia, sun on pakko tehdä läksyt, sun on pakko istua noin niinku jälkiistunnot, mitä et ole istunut tai et pääse luokalta jne, mut se on kaikki kusetusta, mä en tehnyt mitään noista. Joo, sun on pakko mennä läksyparkkiin, en ikinä mennyt läksyparkkiin ja ihan hyvin pääsi läpi, ei niitä kiinnosta. Päästään kaikki säälistä läpi, sille ei ole mitään merkitystä, mitä sä teet siellä. Ehkä se, tai sit meillä oli semmonen opettaja nimeltä Kalle, kutsuttiin sitä Kaluks. Se oli niin kuin se viimeinen vuosi ennen kuin se pääsi eläkkeelle. Se oli ilmeisesti ollut oikeudessa, kun se pahoinpiteli jonkun oppilaan. Sitten se aina heitteli meitä siellä luokassa. Ja mä muistan tuolla niin kuin polttopallon tunnilla, meillä oli siellä semmoinen äijä, joka niin kuin suuttu tosi tosi helposti. Niin sitten me aina heitettiin pelkästään sitä pallolla. Totta kai, pienet pahikset oikeesti. Ja sit se niinku sai semmosia jäätäviä raivokohtauksia ja meni vaan pistään ihmisiä turpaan. Niin sit sillä niinku tuli semmonen raivokohtaus ja siellä niinku jahtaa väkeä ja vittu mättää niitä. Niin me juostiin tonne välinevarastoon, niin se opettaja tuli heittää meidät sieltä pihalla. Sillä oli, että te suututitte ton äijät, menkää ottaan turpaanne. Niin ehkä se. Silloin oli niinku toi asenne kunnossa, kun se uskalsi hakata oppilaita. Sitten meillä oli Jussi Rämä. Jussi oli tosi mukava. Jussille terveisiä. Se oli ainoa meidän yläasteen opettajista, jotka niinku meillä oli aineita sen tunneilla. Niinku kun mähän olin pianluokalla, niin se toimi niin, että vaan osa aineista oli niinku muilla opettajilla. Et meillä oli liikunta, englanti, köksä ja valinnaiset. Ja yhteiskuntaoppi, mut mä en ikinä ollut yhteiskuntaopin tunneilla, kun mut pistettiin silloin sinne ihmeen pakkoterapiaan, mistä on niin kun enemmän juttua siinä mut huostaan otettiin videolla, mut se oli tosiaan joka tiistai kello 12 piti mennä sinne, niin skippasin 2 viimeistä tuntia koulusta, niin mä en ikinä ollut yhteiskuntaopin tunneilla. Se oli hyvä, se oikeesti opetti meille aineita. Mikähän se oli Juha. Joo, se oli Juha, mikä meillä oli sit 9-luokalla, niin se oli tosi chilli. Siitäkin tykkäsin ihan paljon, mutta sen tunneilla me tosiaan vaan katsottiin Niilo 22 videoita, niin en sit oppinut ihan niin hirveästi. Ne oli ehkä mun lemppariopettajat yläasteella. Mikä valvottaa sinua öisin? Mä en tiiä, mun jalat. Mä opin oikeesti tossa yksi päivä, että on semmonen niinku joku syndrooma tai joku tommonen, missä niin kun yrittää nukkua, niin jalat tuntuu joko epämukavilta tai sit niihin saattaa sattua. Ja sit niitä pitää niin kun heilutella aktiivisesti, että ne ei tuntuisi epämukavilta. Mä en tiennyt, että se on joku tauti, niin kun mikä oikeasti estää nukkumista, mutta varmaan se. Mitkä kaksi muutosta voisit tehdä, jotka parantaisivat elämääsi? Mikset olet tehnyt niitä? En mä tiedä, mä menisin ehkä salille ja sitten oisin ahkerampi. Mä en mene salille, koska sit mä joutuisin syömään enemmän ruokaa. Se tapahtuu sitten, kun ekonominen kriisi on ohi, koska tällä hetkellä mun ainoa valttikortti on se, että mä pystyn elämään tosi vähäisellä ruoalla. Ja sitten, mikä se toinen oli, mitä mä sanoin? Mä olisin ahkerampi, jos mä pystyisin olemaan ahkerampi. Tai mä pyrin siihen, mutta se ei ole kauhean helppoa tehdä asioita. Se on semmoinen taistelu itseään vastaan. Mikä piristää sinua, kun sinulla on huono päivä, huumeet? (Tos)
Mikä on ollut paras seksikokemuksesi, entä pahin? Paras oli, kun olin silleen, joo, käänkö hakeen kumeen, ja muija oli, ei nyt on varmat päivät, pistä sisään vaan, se oli tosi hauskaa. Sitten pahin oli varmaan se, kun olin tosi kännissä, sitten muija oli kanssa tosi kännissä. Mä pistin kullin tosi syvälle sen kurkkuun ja se oksensi mun päälle. Mut ei sekään nyt ollut niin paha, oikeesti. Jos sinun pitäisi valita motto elämällesi, niin mikä se olisi? Paska loppuu, kun suoli on tyhjä. Oletko koskaan joutunut sairaalaan? Minkä vuoksi? No mulla oli se aivotärähdyskeissi, mistä on se storytime-video, mutta enpä oikeastaan minkään muun takia. En ole ikinä rikkonut mitään luita tai mitään, mikä on ihme. Mulla on monta kertaa käynyt niin pahasti, että on ollut ihan varma, että joku luu on murtunut, mutta ei ole ikinä murtunut. Kuka näyttelijä esittäisi sinua, jos he tekisivät elokuvan elämästäsi? Kukahan se oli se joku, joka kuulemma näyttää ihan multa? Se Joni Koivuniemi, niin. Kaikki sanoo, että mä näytän vähän Joni Koivuniemeltä, niin se varmaan esittäisi sitä. Tai sit se äijä, kuka esitti Klonkkuu. Milloin haluaisit jäädä eläkkeelle ja miksi juuri silloin? No totta kai mahdollisimman aikaisin, koska kuka haluaa tehdä töitä? Ajatus siitä, että pitää tehdä jotain, mitä joku muu käskee sun tehdä, niin se on tosi paha. Mä en tykkää siitä yhtään. Minkä ikäisenä aloitit YouTuben? Mä olin 11 vuotta vanha. No niin, no siinä oli ne kysymykset tällä kertaa. Tää video tulee ulos sitten, kun tää video tulee ulos. Sitten kun mä saan siihen mainokset. Tänään on tosiaan ensimmäinen päivä, niin voitte sitten siitä päätellä, että kauanko siinä meni. Mutta kuitenkin mä mietin, että mä tykkään tehdä tämmösiä Guendraa-videoita, niin ehkä tästä, samoin kuin siitä meemivideojutusta, voisi tulla semmonen joka kuukausittainen homma, että jättäkää tämän videon kommentteihin kysymyksiä, joihin kenties haluaisitte vastauksen seuraavassa videossa. Me tavataan myöhemmin. Se oli Jussikalla täällä taas, kiitos ja moi!